Pinä pallon käy päädystä kairaamassa Benjamin Tenhonen, Daniel Tenhonen. Pinä tulee Turulla takapaineelle, kun Daniel Tenhonen menettää pallon. Laitinen ampuu ja Benjamin Tenhonen sutii sitten irtopallot sisään. Näin on tämä eräviikin kolmannen kiven kova Tepsi ykköstä vastaan. Maalinte on avannut. Kyllä, siinä Perävinkin ja kolmonen ketju pelaa hyvän vaihdon ja Laitinen saa laukauksen hyvästä sektorista ja sitten Benjamin Tenhonen on hereillä irtopallossa. Ja myös Patrik Laitinen pientä hiräämistä tehopisteiden valossa tekee tämän vuoden puolella. Nyt on jo kolmas syöttöpinne ja tehopiste numero 4 Rosendahl rystyltä Moilaselle ja seuraava maali on tässä. No Johan on Eräviikingit tehokas omissa maalipaikoissaan. Oikeastaan kaksi ensimmäistä maalipaikkaa ja kaksi maalia ja loistava lähtö Eräviikingeille. Tuon Ojalan syöttö alaspäin huolimaton Rosendahl hyvin käy häneltä pallon viemässä. Visterin hän tarjoilee Hautaniemelle ja Mikko Hautaniemi kiittää, iskee tästä kauden maalin numero 32. Olipa huikea henkilökohtainen suoritus Valtteri Westeriseltä, tunnistaa prässi hetken, siellä on Rosendahlilla selkäpelillä ja liuuttaa mailan palloa riistää ja sitten tarjoilee vielä erinomaisen syötön Hautaniemelle maalin eteen. Oikeaan laajataan, mutta meidän laukauksen torjuu Ossi Lallukka. Tuukos keskellä, Ojala pääsee tuohon palloon ensimmäisenä ja hän tulittaa sen maalin vähän vasempaan yläkulmaan ja TPS tulee tasoihin. Siinä TPS kakkoselta kaksi kertaa he purkaa Eräviikinkien järjestäytyneen puolustuksen aika hienosti keskialueella ja nyt tämä toinen sitten tuottaa ihan huipputontia. Tehokas raitin yökkäjä Tuomas Ojala ensimmäisenä. Nuorten maajoukkueen mies iskee siis pelin tasoihin. Kukkolella tilaa keskellä, kun Joonas Koskinen loukkaantuneen vaihtoon lähtee, mutta ei pystytä tilaa hyödyntämään, nyt ampuu kaukaa. Väldeen torjuu, mutta irtopallo. Se pomppii sisään ja Santtu Vuoristo vie Eräviikingit jälleen kerran johto. Siinä hieno nopea peli kohti maalia ja Eräviikingit tämä Kukkolan ketju on ollut vahva tuota Tepsin kolmosta vastaan. Et he on vieneet omaa peliä ja nyt saa siitä palkinnon. Vaikka meidän miehellä on siellä Lauri Stenfors lähtökohtaisesti vastassaan. Kun heille palloa pelataan, niin se ei ole haitannut. Ja nyt iskee Veli-Pekka Turulla seuraavan Eräviikinkin maaliin. Ja TPS ykkösen vaikeudet sen kun jatkuvat. Kyllä. He selkeästi yritti tuota samaa kuviota, mitä Hautaniemen ketju erän alussa. Ja nyt se ei onnistu kohdille ja Eräviikin lähtee terävään kääntöön. Ja jälleen täytyy ihailla Eräviikin viimeistelyn laatu. Että aivan taka-alakulmaa ja Feldeen voimaton. Tuo ehdottomasti lisäarvo on alivoimapelaaminen ja heti ensimmäisessä pelissäkin hänet oli laitettu tuonne ykkösalivoimaan, niin siihen myös erinomainen lisä varmasti. Tänään Nurminen siis sentterin paikalla, josta hänet on, monta kertaa myöskin puolustajan tontin ohella nähty ja nyt puolustajasta puheen ollen Olli Lainen tuonne TPS:n maalin päähän. Nyt tulee Erville paha kallis nukahdus siinä. Olli Lainen huijaa Veli-Pekka Turulaa 1-1 ja Westerinen sijoittaa syötön täydellisesti Laineelle takatolpalle. Ja ketju jatkaa edelleen askissa ja nyt vastassa on Rosendahlin kentällinen ja heti se tuottaa erinomaisen maalipaikana. Tuona kakkoskentän tavoin pelataan suoraviivaisesti maalin eteen, mutta Mikko Kailiala ei pysty viimeistelemään. Treksi kaukaa, Lallukka pompottaa ja Mikko Kailiala osuu juhlapelissään ja reilut pari minuuttia ennen erätaukosummeria. Osuu ja tasoittaa pelineen 4-4. Tämä maali menee ehkä hieman Ossi Lallukka piikkiä, tulee tuolta laitasektorista, mikä on liikaa ja mikä on sopivan verran. Lundin syöttö ei osu kohdilleen, mutta Eräviikingit pääsevät vielä palloon jatkotilanteesta ja Lundin laukaus keskeltä, sen torjuu Feldeen. Vielä 15 sekuntia, viimeinen TPS-syökkäys tulee tästä ja Trikse sen käyttää. Näin. Siinä Oskari Feldeen ottaa toisessa päässä erittäin iso kopi ykkössektorin maalipaikasta ja muutamassa sekunnissa peli kääntyy toiseen päähän ja Kailiala Trekseviä vastahyökkäyksen maaliin. Kahdessa vaihdossa peräkkäin ja kaksikko Kailiala Trekse osuu ja he herättävät nyt oman joukkueensa. Kukkola.
Janne Salonen on pallo on hukkua matkalle ja lopulta Tuomas Ojala sen riistää. Hautaniemi odottaa mukaan tulijoita. Laukaus menee hieman ohi, mutta kaunis on tämä maali, kun Westerinen kiertää tuon Ossi Lallukan vartioman häkin ja antaa toisen namupassin Mikko Hautaniemelle, josta Hautaniemi voi oikein fiilistellä peli näin 4-6. Juuri näin. On hieno syöttö Westeriseltä. Ja todella huolimattomat levitykset ja lopulta se on maksaa jo ratkaisevan tuntuisen mahdollisen 4-7 maalin. Sitä ei tullut siitä, eikä tule tästäkään, kun Treksi ampuu keskeltä. Hyvä on Laitisen peitto. Hirvi suojaa kovaa ja kääntää rystyltä pallon sisään. Siinä tilanne lähtee hieman erikoisesti. Pelaa Patrik Laitinen 1-1 tilanteen tuossa kulmavaparissa, josta tulee ensimmäinen maalipaikka ja sitten Janne Nurminen tulee nyt tähän ykkösen alle puolustamaan hänen tärkeydestä. Tässä oman pään pelissä on puhuttu. Hän laittaa kulmaparin liikkeelle. Siitä lähtee TPS parilla syötöllä hyökkäämään ja Ville Hirvisuo viimeistelee tämän illan toisen maalinsa. Ville Hirvisuolta ei välttämättä ihan siitä kaikista kliinisimmästä viimeistelijänä tunnetaan, mutta nyt on aika hieno ratkaisu tuollaisesta puolittaisesta läpiä, josta laitasektorista laittaa etuyläkulmaa. Ja Koivisto tulee tarjolle keskelle. Jalonen. Kuntin poikkari tämäkin jää matkalle ja Hautaniemi laittaa pallon tyhjään maaliin. Ja Mikko Hautaniemi iskee hatullisen täyteen ja tämähän on täysin arkipäivää Turun jättiläisellä. Onko kauden 34. maali? Se on aika paljon. Keskellä on ahdasta ja Hirvisuo riistää vielä 10 sekuntia. Hirvisuo tulee kauniisti tulee ja hakee Kailialaa keskeltä, mutta ei lopulta tavoita juhlakalua siitä. Näin päättyy juuri kyseisen Mikko Kailialan uran 300. F-liigan runkosarjan ottelu. Turun palloseuran 9-4 vierasvoittoon. Erityisesti ottelun lopulla Turun palloseura on vahva ja näyttää, miksi se tätä F-liigan runkosarjaa tällä hetkellä johtaa.